koittaa saada ton koplinkin irti tosta. Siinä on kohtuu penni jo päällä. Tarvitsee ruveta pitämään tuolta avaimella vastaan. Ei elettäkään. Pikku napautuksilla. Riittääköhän kaasum? Tää on aika tyhjä tää kurkki jo. Tiukas tuntuu olevan. Ei ole tommonen kuin siellä kartio. Niin. Tähän kun annetaan lämpöä, niin se lämpö johtuu myöskin siihen akseliin. Et ne helposti laajenee niin samaa tahtia. Ei se välttämättä ihan älyttömästi, että tämmöisen miedon lämmöllä tarvitsisi olla kova pistemäinen kuumuus. Läks. Läkse. Siitä. Öyli vääpi. Joo. Tästä ruveta sit muokkaamaan koplinkia tota noin. Ne nuppin pumppuja varat. Jos tää nyt, että akselin koko on vaan sama. Tää varaosa pumppu. Koittaa siihen. Juu, täsmää se. Täsmää se. Tosiaan tähän kohtaan pitää saada se 5 senttiä lisää pituutta. Totta kai ottaa toi tuolla irti ennen kuin se perkele jämähtää lämpö kutistumisen vuoksi tolle akselille. Mut tosiaan joo. Tähän pitää tota noin, niin tää pitää sorvata tää kaareva osa jyystää suoraksi. Sitten se pitää koettaa saada poikki semmoiselta kohtaa, että tämän reijän puoleen pitää päästä laittaa prikka ja mutteri ja hylsyn kanssa sitä kiristämään, että sinne tarvitsee päästä 19 mm pitkällä hylsyllä riittävän syvälle. Sen saa kiristetty tuohon akseliin. Niin. Se pitää toi reikä olla myöskin se 5 senttiä pyöreästyvyydeltä sitten niinku silleen, että siinä pääsee pitkällä hylsyllä. Mutta eiköhän tää tästä näin. Ensin tehdä tosiaan tää koplinkin muutos. Tai siis rakentaa työkalu itselle. Ja sit katsoa, pohtii toi tosiaan se jalusta homma. Miten mä sen ratkaisen, mitä kumpalta tavalla, että teenkö mä siihen isoihin pukkeihin se 7 milli korotuksen ja silleen vaiko.
niitä pikkupukkeja madaltaa. Niihin pikkupukkeihin saisi tietysti porattua sitten myöskin reijät silleen, että näitä reijät menisi siihen pukkiin, että se tukisi sitä, ettei pumppu lähde pyörähtämään, mutta ei se nyt yleensä ihan helposti kyllä lähde, kun pistää vaan lujaa kiinni. Joo, kyllä se tuohon 10 sentin päähän niin kuin tuntuu tämmöinen selkeä, että lämmittää. Mut irtos. Tää on välillä tämmöistä perkulahan rakentamista. Rakentamisesti, kun ei tuossa pumppupenkin mukaan tullut niin kuin tämmöisiä sopivia. Hilppukoita. Niitä pitää tehdä. On tuossa monen näköistä muutakin joutunut tekemään. Kun ei ole ollut kiinnityslaippoja, koplinkeja ja sun muita, niin joutunut tekemään, kun ei pumppupenkin aika semmosia pumppuja, esimerkiksi DPA:ta ei ole tehty, että sun muuta. Että Orimushan niitä ei tehnyt akaan dieseliä. Eikä myöskään HKL eli Helsingin kaupungin liikennelaitos, missä toi pumppupenkki on alkuja ollut. Eihän ne mitään DPA:ta, ne on tehnyt linja-autoja. Muiden pumppuja siellä, silloin 70-80-luvulla. Joo. Mut sitten kun näitä on tehtynä, niin sittenhän se helpottaa taas tosiaan kun nyt on niinku tämä kolmospumppu ja tuo nelospumppu, mitkä tarvitsee tää koplinkisysteemit sun muut, niin. Ei tarvi yhtä pumppua varten tehdä, kun niitä todennäköisesti tulee olemaan kyllä jatkossakin. Juu. Mutta toi nyt, kun toi poppaa. Toi muokkaamisessa on siinä, menee siinä jokunen tunti aikaa kyllä väkisinkin, mutta maksaisi perhana sekin, jos mä menisin sorvarin kaveri sanomaan, että malli, että joo, tees tämmönen näin, mutta se vaan, että 5 senttiä pidempi. Aijaa. 40-80 kilsaa ensin edestakaisin viedä ja sit sama 80 kilsaa hakkee valmis tuote joskus, milloin ehtii tekemään tai milloin viittii tehdä. Et voi mennä viikko tai kaksi ennen kuin semmoinen olisi. Järkevämpi tehdä itse. Saa jäähtyä tossa noin. Se on sen verran lämpöinen. Ei sitä vitsi näpeviä pidellä. Jups, silleen irtos, pompsahti. Jatkellaan, jups, heips, morps.